mä voin sanoa sen, että Team Musta vaikka. Pyörii. Ole. Jose Karla, Team Musta ja Team Valkea. Tervetuloa kaikki. Sisälle ja ulos. No niin, nyt näkee hyvin, kun on niin sisällä. Tää on vaan kuivana. Kohta mennään ulos. Niin, mutta kun ei enää mennä sinne ulos. Kuunnelkaa, kun se huutaa siinä kohta, että Team Musta. Alright, olis kaikki valmiita. Joo. Kattokaa vaan, ettei kukaan houkkaa. Normaali treeni. Ja sitten kun tulee toi maamme laulu, niin kypärät pois päästä. Normaalisti. Normaalisti. Niin kuin on Katsotaan reeni. tosiaan tänne päin. Okei, nyt tullaan. Mustat menee ulos. Nyt. Meidän pitää oikeesti pistää kännykän. Ensi vuonna harjoitellaan tätä sitten reeneissä. Jos pääsee läpi. Niin pieni kenttä, ettei tule läpi. Mutta me olemme halunneet yleisöystävällisesti tarjota jääkiekkoelämyksen, joka on valmiiksi jo hidastettua, koska hidastuksia tässä tapahtumassa ei valitettavasti ole tarjolla. Ja lujempaan emme pääse. Kiitoksia tosiaan kaikille, kun tulitte mukaan. Lämärikottaa tuolla jossain, en tiedä missä, jossain vaiheessa saa. Se on rikki! Se meni rikki. Maalivahdeja ja... Eli kauan Meni oli ampunut joku sen saattanut. Hermekset pelaajia, jotka ovat heitä morjessa. Mutta tosiaan ottelussa vastakkain tänään Ose Karro Musta joukkue ja Valkoinen joukkue. Löysä verkko liian lähellä. Sillä seuraavaksi jäälle tulee Ose Karren Team Black. No niin, musta! No ei Blackia. Ei! Eikö liiku? Se pitää olla niinku sonnit pääsis karsinasta. Vaihdetaan pari taktista sanaa. Sitten kun se pääsee läpi aina, niin saattaa kuvia samalla. Joko siellä joku kaatu? Hyökkäjät. Eli sitten kun on 3-3 tilanne ja on 2 pakkia alla, älkää menkö sen usein kiekollisen mukana sinne reunaan enää ringin jälkeen, vaan ottakaa se keskimies kiinni. Pakki hoitaa ringin jälkeen. Seuraavaksi kopista tulee ulos tämän päivän selkeä voittaja kannattaa ja nyt ruvetaan hakemaan valkoisen pelipaitoja itselleen eli Team White! Nyt niitä aplodeja oikeesti, antaa tulla. Minä olen puolueeton tässä ihan täysin, ei tarvitse sitä ajatella. Ja tosiaan nauttikaa tässä antimista tuolla Hermetselillä. Kuvaus päällä. Oh. Aha. Päyhä. Viiva. Tää on nyt viivoja. Mikä vinille tuli? No, kato tota kike. Tuleeko maamelaulu? Joo. Joo, maamme laulu. Kypärät pois. Missä on? Vauhtia. Mitä laulaa? Simode. Ei tilaa. Pohjoinen maa.
Ei ikään enää. Never ever. Ei ikään enää kypärää päähän. Heidän maalla on mikä Jori toi. Kike, kumpi sä oot? Pase vai oikein? Ei mä tiedä. Me ollaan pari. Aloitatteko te kokemuksen tuomalla varmuudella? Vaihdetaanko mä keskenään vai? Vaihdetaan vaan. Joo, vaikka. Ei mulla ole väliä. Sä vaihdat Kiken kanssa. Mutta tuleeko Kike nyt pois sieltä? Miten menee pellossa vaihdetaan? Niin meitä on 4 hyökkääjää vai? Niin jo. Terve! Tulitte vaan. On vähän hankalaa ton vaihtamisen kanssa. Ei sitten vaihtoehtoista istutaan. Mä voisin mennä tosta JP-tulee. Mä menen tänne taakse. Kamera. Ei oo omia miehiä. Niin, mutta nyt kun se tuolla. Hirviän liukka. Täällä ei tuule niin paljon. Sanokaa sitten, jos Pasi on tulossa, niin pitäis vaihtaa Jos se on se. ensimmäinen hyökkäys, niin hyökkäyksen tärkeä. Ui! Niin paitsioitahan ei nyt sitten hirveesti oo, kun ei oo niitä viivoja. Että... Tämä on aika lyhyt. Oh. Ei monta viivaa, niin vähän hankalaa tuo tuomarin homma, mutta... Ei varmaan hirveästi muutenkaan tarvitse paitsioita vihelle. Pääsee samanlaisia. Tästä oli varmaan hirveän hyvin, että ette pompi yli. No tästä ei myöskään... Kike! Missä Kike? Siellä. Tuleeko Pasi? Pasi tulee, mä menen. Tänne vaan! Oho! Pasi! Ui! Mitä tapahtui, että Kike oli yksilä? Onko sä hyökkäävä pakki? Pakki. Mä vähän Pasin. Mun pitäis päästä nyt johonkin, että mä voisin kupata. Tulee, missä on vähän lähikuvan. No. Oh. No. Ei oo vielä, kun se on töissä. Hoida Pasi, hoida! Musta vaihtaa rauha vaan. Rauha, se otti miehet etsimään.
kaikille. Pasi! Hello Pasi! Näköjään. Ei tullut Pasille. Vähän ehkä maali pois paikalta. Ei sulla väliä.